No niin, ja tervetuloa myös netistä kaikki striimin kattelijat tänne Jumalan palvelukseen mukaan. Meillä on seuraavaksi vuorossa saarnahetki, ja nyt mä sitten voisinkin tähän eteen mun kanssa pyytää päivän puhujan, nimittäin Tanja Kinnusen, a.k.a. miten hänet tunnen on äiti, Mama Kinnunen, tulee tänne eteen. Mulla on semmoinen harrastus kotona, aina kehua äitiä silleen, että se tulee tunteelliseksi ja alkaa itkemään. Koska hän on vahva nainen ja osa sitä vahvuutta on se, että hänellä on tunteet ja hän osoittaa niitä. Ja no, sitten mä vähän kato uhkasin häntä, että mä annan semmoisen kuule esittelypuheen ja siunauksen, että hän alkaa itkeä tässä ennen kuin pääsee puhumaan. Niin kerroin kaikki, mä sanoin hänelle viimeksi, että ajattele, että sä oot mun hautajaisissa ja kaikkea mahdollisimman surullista, että saa hyvän tunnetilan päälle. No ei, mutta totisesti tässä on Jumalan nainen, kenen kasvatuksessa mä oon saanut kasvaa koko elämäni, pian 20 vuotta, keneltä on saanut oppia paljon, ketä on voinut ihailla siinä, miten hän on pyhittänyt elämänsä Jumalalle. Hän on rakastava, lämmin ihminen ja edustaa monta asiaa, mitä mun mielestä Jeesus edustaa. Ja olen ylpeä olla hänen poikansa. Ja nyt olen ylpeä siitä, että voin siunata hänet tähän puhumaan, opettamaan meille tänään. Yes, Jeesus, kiitos tästä mahtavasta äidistä, naisesta, Jumalan lapsesta. Kiitos siitä, mitä hän tulee sanomaan ja opettaa meille. Mä pyydän, että sä oot läsnä siinä ja sä siunat ne sanat, mitä hänen suustaan tulee. Ja mä vaan pyydän, että ne asiat, mitä hän sanoo, niin saa toimia avaimena jollain tavalla, jotka voi jossain meissä avaa semmoisia lukkoja, mitä ehkä meidän sisällä on saattanut olla. Ja auttaa meitä ymmärtämään asioita paremmin, auttaa meitä ymmärtää sinua ja sun rakkautta yhä paremmin. Siunaa tämä saarna ja anna hänelle semmoinen rauha, kun hän puhuu, että hän tuntee olevansa paikassa, missä hänen kuuluu olla tässä edessä. Ja ettei ole mitään epäröintiä tai mitään siitä, että onko tämä hyvä sana, koska varmasti se on, koska se tulee sulta, isä. Amen. Joo. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että sä puhut meille jokaiselle tänään. Ja Pyhä Henki, tuu tänne ja puhu jokaiselle sydämelle. Me pyydetään sun läsnäoloa. Meidän sanat on turhia, jos sä et ole siinä mukana. Herra, mä rukoilen, että ne sanat tänään tuo elämää, mitä mä tänään sanon, ja synnyttää uutta. Amen. Meillä oli viime sunnuntaina ihan mahtava sun viikkokokous, eikö ollut? Kasteella kävi ihmisiä ja no niin, hei. Ja siellä kanssa, moi. Tarviiko sä muuten tulkkausta? Tuutko sä tänne Eeron viereen? Haluatko? Do you wanna? Joo, okei. Meidän nuoret miehet täällä, ihan kiva. Jaakko, kun oot täällä ja kiva, että olette täällä tänään. Jumala tekee uutta. Meillä oli mahtava Jumalan sana opettaja, joka puhuu kolmiyhteisestä Jumalasta. Ja mä jatkan tänään kans aiheella Jumala on jotain. Ja tänään mä puhun siitä, että Jumala on liiton Jumala. Jumala on rakastava isä, joka rakastaa meitä ja haluaa olla yhteydessä meidän jokaisen kanssa. Siitä ei ole pienintäkään epäilystä. Taivaan isä rakastaa sua ja haluaa viettää aikaa sun kanssa. Vaikka hän on rakastava Jumala, hän on myös liiton Jumala. Kun meillä on Raamattu, täällä on kaksi testamenttia täällä, eikö olekin? On vanha testamentti ja uusi testamentti. Mutta me voidaan myös kääntää, että on vanha liitto ja uusi liitto. Jumala on liiton Jumala. Ja vaikka Jumala voisi tehdä ihan mitä häntä huvittaa, hän sitoo itsensä siihen, mitä hän on sanonut. Hän on sanojen mukainen Jumala. Hän on muuttumaton sanojen mukainen Jumala. Nykyajan ihmiset, me ei välttämättä ymmärretä liittoja kovin hyvin. Mitä teille tulee mieleen sanasta liitto? Mitä sulle tulee sanasta liitto mieleen? Avioliitto.
No niin, täällä tuli avioliitto. Se on yksi liitto. No mitä sulle tulee mieleen liitosta? Yhdistyminen. No just näillä. Ja sitten yksi, mitä mulle tuli myös avioliitto heti mieleen. Sitten mulle tulee NATO. NATO on myös liitto, puolustusliitto. Tietyt maat on tehnyt sopimuksen keskenään, että jos joku valtio hyökkää johonkin näitä NATO-valtioista, niin muut menee ja puolustaa sitä. Mä ihan nopeasti käyn, ennen kuin me mennään katsomaan paria liittoa Raamatussa. Siis, tämä on liiton kirja, tässä on paljon liittoja. Se alkaa ihan koko vanha testamentti. Jumala teki Aadamin kanssa liiton. Uusi testamentti alkaa liitosta, jonka Jeesus teki meidän puolesta. Ja vanhasta testamentista löytyy myös monia liittoja, jotka ei ole sillai ihmisen, että ihminen olisi tasavertaisena pystynyt Jumalan kanssa tekemään liittoja. Mutta on jotain liittoja, mitä Jumala on vanhasta testamentissa luvannut. Esimerkiksi Noan kanssa. Ja siellä on sateenkaari vielä tänäkin päivänä. Liiton Jumala lupasi, että hän ei enää koskaan hukuta koko maailmaa. Abrahamin kanssa tehty liitto. Se on kyllä armoliitto, koska jos sen lukee läpi, niin siellä Abraham nukahti, kun se liitto tehtiin. Ja siitä voidaan joskus keskustella enemmän. Mutta mä käyn vähän läpi. Mä oon lukenut noita Raamatun tietosanakirjoja ja käyn ihan pienen katsauksen läpi, minkälainen on ollut hebrealainen liitto. Ja sitten siltä pohjalta katsotaan pari liittoa. Yksi vanhasta testamentista ja sitten tämä uuden liiton, mitä tapahtui Golgatalla. Vanhassa testamentissa käytetään sanaa beerit veriliitosta. Se tarkoittaa, että leikata niin, että veri vuotaa. Liitossa kumppanit tulee yhdeksi. Ja Raamatun mukaan ainakin Malakiasta voi saada sellaisen käsityksen ja sananlaskuissa, että myös avioliitto on veriliitto. Kun hebrealaisessa kulttuurissa aletaan sopimaan liittoa, niin me päätetään, että me tehdään jonkinlainen liitto. Ehdotetaan liittoa ja sovitaan säännöt siihen liittoon. Sen jälkeen, kun on sovittu säännöt, niin sitten sen jälkeen vaihdetaan jotain omaisuutta. Esimerkiksi viitat. Minä annan minun viittani, joka edistää minun asemani yhteiskunnassa. Ja se, joka sopii liiton toisen osapuolen, ne ottaa sun. Ja sillä niin kuin sanotaan, että kaikki mitä on minun on sinun ja kaikki mitä on sinun on minun. Ja esimerkiksi kun David teki liiton Saulin pojan kanssa, niin he vaihtoi noita sotavöitään, missä oli aseet. Ja he julistivat sillä, että jos joku hyökkää sinun kimppuusi, se on sama kuin hän hyökkäisi minun kimppuuni. Ja he teki tällaisen veriliiton, missä he myös verta vuodatti ja kosketti verellä toisiaan. Jos ajatellaan nykyistä avioliittoa, niin ihmiset vaihtaa sormuksia. Se on myös peräisin tästä hebrealaisesta kulttuurista. Ja siinä viitataan siihen, kuulemma tästä vasemmasta, mä en ole ihan varma, mä oon antanut kertoa, että vasemmasta sormesta menee joku suoni suoraan sydämeen. Ja sen takia se on niin kuin just vasemmassa nimettömässä se sormus. Ja kun nämä oli tehty, niin sitten liitto sinetöitiin uhrilla. Uhrieläin piti olla virheetön, puhdas eläin, joka katkaistiin keskeltä kahtia ja ne puolikkaat laitettiin maahan. Ja liiton solmijat kiersi tällaista kasia näiden uhrieläinten ympärillä. Ja samalla he
lupasivat toisilleen, että jos minä rikon tämän liiton, niin myös minä voin olla tällainen eloton ruumis. Että mä pidän tämän liiton kuolemaan saakka. No, jos ajatellaan kristillistä avioliittoa, niin periaatteessa hääyö on myös sellainen, missä veri vuotaa. Ja sen jälkeen, kun oli laitettu nämä uhrit, kierretty nämä uhrit ja luvattu, että minä, että mä pidän tämän lupaukseni. Ja osapuoli, toinen osapuoli myös juhlallisesti lupaa pitää lupauksensa loppuun saakka, niin tehdään liitosta tämmöinen merkki. Hebrealaiset usein teki käteen viillon kumpikin, ja sitten he kätteli toisia niin, että veri yhtyy. Ja sitten he on veriveliä, he tulevat yhdeksi. Ja tohtori, myös pakanakansat on tehnyt tällaisia liittoja, koska luin tällaisen hauskan, että tohtori Livingston, joka vaikutti, oli tämmöinen lähetystyöntekijä ja tutkija Afrikassa, teki paljon veriliittoja eri heimojen kanssa. Siellä he teki tämä oli myös hebrealaisessa kulttuurissa yksi mahdollisuus, että tehtiin käteen viilto ja otettiin kädet yhteen. Veret niin kuin menee yhteen ja ajatellaan, että me olemme nyt yhtä. Meillä on sama veri. Ja siihen haavaan saatettiin laittaa jotain väriainetta. Ainakin sitten tämä ei ole ehkä Hebreassa, mutta Afrikassa nämä eri kulttuuriset laittoi erilaisia väriaineita. Ja sitten kun sä näytit sun kättä, kun sä menit jollekin heimoalueelle, niin siellä oli merkkejä. Ja ihmiset näki, että oi, hän on liitossa noitten kanssa. Jos me kosketamme tätä lähetystyöntekijää, niin silloin me kosketamme myös näitä heimoja. Eli ennen vanhaan ihmiset ymmärsi näitä liittoasioita tosi paljon. Ja sen jälkeen, kun veret oli vaihdettu ja kuvattu, että me tulemme yhdeksi, oli liiton ateria. Liiton aterialla juhlittiin sitä, että nyt me ollaan samaa heimoa, me ollaan yhtä ja pidettiin iloa. Tämä oli semmoinen protokolla, miten Hebreassa tehtiin veriliitto. Nyt mennään kahteen liittoon vanhassa ja uudessa testamentissa. Jos sä haluat tehdä Jumalan kanssa liiton, joka on yhdenvertaisena, sun pitää olla synnitön, tahraton, puhdas. Kukaan ihminen, joka on tehnyt syntiä, ei voi tehdä liittoa Jumalan kanssa, koska Jumala on pyhä. Aatami, ennen kuin hän teki syntiä, pystyi tekemään Jumalan kanssa sopimuksen ja liiton. Jumala sanoi Aatamille, että hei, tässä on Eden puutarha. Minä annan tämän sinulle. Vietän aikaani sinun kanssasi. Sinä olet minun. Kaikki, mitä on minun, on sinun. Täällä on yksi puu, mistä sä et saa syödä. Se on se hyvän ja pahan tiedon puu. Jos sinä syöt tästä puusta, sinun pitää kuolemalla kuoleman. Koska kun tehdään liitto, jos liiton rikkoo, siitä seurasi kuolema. Näin Aatami jäi paratiisiin ja hänellä oli kaikki tosi hyvin. Hän keskusteli joka ilta Jumalan kanssa. Ja heillä oli mitä ilmeisimmin erittäin hyvä yhteys, koska Jumala teki eläimiä. Ja Aatami sai antaa nimet kaikille eläimille. Ja mä uskon, että se yhteys on ollut mitä ihanin. Mutta sitten tuli jotain, mikä erotti ja rikkoi tämän yhteyden. Tuli synti. Vihollinen meni kuiskuttelemaan Eevan korvaan, että toi puu antaa sulle ymmärrystä. Ja onko Jumala todellakin sanonut, että sä et kuole?
että sinä kuolet, että et sä todellakaan kuole. Ja niin vihollinen ei sillä muuta oikeastaan vieläkään ole uskoville, miten se yrittää houkutella meitä pois Jumalan läsnäolosta, kuin se, että hän sanoo sulle, että onko Jumala todella sanonut? Onko Jumala todella sanonut, että sun pitää tehdä näin ja näin? Ja sitten me voidaan ruveta miettimään, että niin, jos se ei olisikaan ihan näin. No te tiedätte, ensimmäinen Mooseskirja 3. luku, mitä sitten tapahtui. Synnin palkka on kuolema, ja kuolema on eroa Jumalasta. Niinpä ihminen joutui, se yhteys Jumalaan katkesi. Mutta samalla tuli jotain, ensimmäinen veriliitto. Jumala uhrasi viattoman eläimen ja puki Aatamille ja Eevalle vaatteet. Niin, että sen veren kautta, se uhrieläimen kautta, silloin tällöin ihminen saattoi vähän olla yhteydessä Jumalaan. Ja hän antoi tuomioita, mutta tuomioissa oli myös toivon sanoma. Hän sanoi näin, että minä panen vihan sinun ja naisen välille, sinun siemennesi ja hänen siemenen välille. Ja ihminen on iskevä sinun pääsi murskaksi. Ja silloin, ensimmäisen, kun ihminen teki eka kertaa syntiä, Jumalalla oli mielessä se, että hän haluaa yhteyden takaisin omien lastensa kanssa. Ja hän antoi profeetian, että tulee päivä, että sun valta loppuu. Sitten meni kauan aikaa. Tuli Jeesus. Ja Jeesus meni kasteelle. Ja kun Johannes Kastaja näki Jeesuksen tulevan kasteelle, niin hän oli hengessä. Hän ei sanonut, että watch out bro, tai mitä serkulle kuuluu. Vaan hän sanoi, hei, katso, Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Johannes Kastaja näki jotain henkeen. Jeesus kokosi opetuslapset, eli elämää tekemättä kertaakaan syntiä, ollen kuitenkin kiusattu kaikessa niin kuin me. Ihan täytenä ihmisenä, synnittömänä. Ja koska Jeesus oli synnitön, hän saattoi olla meidän välimies, tehden liiton Jumalan kanssa meidän puolesta. Ennen pääsiäisen tapahtumia Jeesus sanoi aterialla näin. Aterian aikana Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa, tämä on minun ruumiini. Ja sitten hän otti maljan, kiitti Jumalaa ja antoi heille. Ja ne kaikki joivat siitä. Jeesus sanoi, tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodatetaan kaikkien puolesta. Tässä Jeesus puhui liiton kieltä. Hän tiesi, että hän tulee olemaan uhrikaritsa, joka ottaa pois maailman synnit. Ja hän aloitti uuden liiton. Liiton, missä synnit pestiin pois. Raamatussa puhutaan paljon uudesta Aadamista. Ja mitä Jeesuksen veri tekee tänään? Se vapauttaa myös tänään. Jeesuksen veri puhdistaa tänään. Mä haluan demonstroida, kun mä yleensä olen nuorten kanssa tekemisissä, niin on helppo opettaa pienillä tällaisilla
demonstraation välikappaleella. Voiko sä, Jari, tulla vaikka pitämään tätä mun tekemää ihmistä pystyssä? Tässä on noin keskiverto ihminen, jolla on pää ja kädet ja jalat. Eikö tämä ukkeli? Eikö? Hän on keskivertomies. Tarkoitan tätä. Parasta A-luokkaa. Tämä mies on vanhassa liitossa. Ja hänellä on ollut ajatusten kanssa ongelmia. Sinne on tullut syntiä. Hänellä on ollut suun kanssa ongelmia. Hän on puhunut vääriä todistuksia lähimmäistä vastaan. Sitten hän on koskenut asioihin, mihin ei ole saanut koskea. Sitten sydämessä on katkeruutta. Sitten hän on käynyt paikoissa, mitkä ei ole Jumalan mielen mukaisia. Mies on täynnä syntiä, mutta sitten hänellä on asiaa Jumalalle. Hän uhraa jonkun eläimen, uhrikaritsan. Näin hän pystyy tämän veren, veri peittää sen miehen synnit ja hän pystyy kommunikoimaan Jumalalle. Sitten siellä ne on taas. Mikään ei muuttunut. Taas hän haluaa puhua Jumalalle. Hän uhraa karitsan veren. Ja taas niin, kun hän on kohdannut Jumalan, synnille ei ole tapahtunut mitään, siellä se on. Näin tapahtui koko läpi, Aadamista Eevasta, läpi koko vanhan testamentin. Sitten tuli Jeesus. Jeesuksen veri vuoti Golgatalla. Sinun ja minun puolesta. Ja Jeesuksen veri ei pelkästään peittänyt syntejä, vaan se pesi meidät puhtaaksi. Ja kun sulla on Jeesus sydämessä, kun sä otat Jeesuksen vastaan, niin sun syntiongelma, kiitos Jari, on ratkaistu. Kun sä meet Jumalan eteen, sulle sanotaan, että sä voit mennä uskon varmuudessa Jumalan eteen. Koska Jeesuksen veri on vuotanut sun puolesta. Ei vaan peittäen sun syntejä, vaan pestä ne pois. Esirippu on revennyt ylhäältä alas asti merkkinä, että sulla on tie isän luo, Jumalan läsnäoloon. Niin paljon suurempi on Jeesuksen veren voima kuin näiden uhrikaritsojen voima. Sä voit mennä, ajattele, ihan vapaa. Kaikki ne taakat ja ne synnit, mitä sä oot tehnyt, ne virheet, Jumala ei niitä enää muista. Sä menet armon istuimien eteen. Sä kohtaat armon. Sä saat osaksesi armon. Sen takia sanotaan, että tule vaan rohkeasti isän läsnäoloon. Isä haluaa kohdata sinua. Ja hän näkee sut Jeesuksen veren läpi täysin puhtaana. Synti on niin kuin Jeesus on pessyt ne pois. Ja toisaalta toinen juttu, vaikka me ollaan Jeesus otettu vastaan pelastajana meidän elämään, niin voi olla päiviä ja aikoja, että me ollaan tehty asioita, jotka ei ole Jumalan mielen mukaisia. Ja Raamatussa sanotaan, että pankaa synti pois ja kaikki sellainen, joka sitoo meitä. Koska Jeesus on vapauttanut meidät synnin ja kuoleman laista. Ja Marja, tuutko sä assistentta vähän? Tämä lanka, rihma, mikä mulla tässä on, tämä on aika tällaista, tuskin takapenkkiä näkee, että mulla on rihmaa, mutta mulla on tässä rihma. Ja siis Marja, otin hänen pyhän naisen, koska mä tiedän, että Marja ei tästä suutu eikä ole tällaisia ongelmia, mutta laitaks kädet näin. Mutta joskus uskovalle käy niin, että hän alkaa leikkiä asioiden kanssa, jotka eivät uskovalle kuulu. Se on synti, joka kietoo.
saatat kokeilla jota asiaa kerran. Ja repäsi kädet, saatko kädet irti toisista. Hups, vielä katkesi. Hän kokeili jotain asiaa, sinä tiedät, kerran. Teki jonkun jutun kerran ja vielä hän pääsi vähän itsekseen vapaaksi. Mutta sitten synnistä tulee tapa. Ja mä toivon, että kenellekään meistä, että me pidetään lyhyet, että me päästään Jeesuksen luo usein. Ai Eero, käy sakset, mä unohdin yhden jutun. Tämä on sama rihma, mutta tässä niin kuin, tämä rihma, kun mä kierrän tätä, niin tämä tarkoittaa sitä, että tämä oot rihma, ihan pikkujuttu. Mikä juttu tämä nyt on? Ei tämä ihan kiva pikkujuttu. Mutta se, kun menee tarpeeksi monta kertaa, sä teet sitä, niin kokeilisi päästä irti. Hän on juuttunut kiinni. Mä voin sitten ruveta kuljettaa häntä. Hän kulkee sinne, minne mä kuljetan. Hän on jäänyt mun vangiksi. Mitä me tarvitaan? Kuka pystyy sidotun ihmisen vapauttamaan? Ja tämä nyt ei ole, että Eero pystyy. Me tarvitaan tätä Jeesusta. Me tarvitaan ristiä. Me tarvitaan sitä tietoa, että on olemassa joku, joka pystyy vapauttamaan ihmisen synnin kahleista. Ja mä sanon, että Jeesuksen nimessä ja veressä on vapaa. Amen. Tätä tekee Jeesuksen veri. Raamatussa sanotaan, että jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleesta herättänyt, niin sinä pelastut. Ei yksikään, joka häneen uskoo, joudu häpeään. Jeesuksen veri on vuotanut meidän kaikkien puolesta. Ja Jeesuksen veri puhdistaa meidät. Jos vihollinen yrittää sinua vanhoista asioista muistuttaa, niin tiedä, että sinun ei tarvitse kantaa enää syyllisyyttä. Sä voit muistuttaa vihollista, mitä hänelle tulee tulevaisuudessa tapahtumaan. Jeesus tulee ja suunsa henkäyksellä tuhoaa vihollisen. Ja mä oon rukoillut tämän illan puolesta. Tämä ilta voisi olla ilta, että sä voisit antaa elämän Jeesukselle. Jeesus on, Jumala on tehnyt kaiken, että sulla voisi olla suhde elävään Jumalaan. Ja jos täällä on yksikään ihminen, joka et ole vielä elämää antanut Jeesukselle, ottanut vastaan Jeesusta henkilökohtana pelastajana, antanut Jeesuksen uhrikaritsan, vaikka hän kuollut sun puolesta, sun täytyy pyytää häntä elämään. Ja sitten tällä tavalla synti sun elämässä käsitellään ja sä saat tulla Jumalan lapsiksi siihen yhteyteen, minkä Jumala sut loi, mihin Jumala Aadamin ja Eevan kautta sut loi. Ja jos oot eka kertaa semmoisessa tilanteessa, että sä haluat antaa elämän Jeesukselle, sä haluat ottaa vastaan tämän lahjan, niin mä pyydän, että sä nostat käden rohkeasti pystyyn, täytyy korkealle viittaa, että mä näen, jos täällä on yksikin ihminen, joka haluat tänään tehdä sen ratkaisun, että joo, mä haluan antaa koko elämäni Jeesukselle. Täällä ei ole ketään tänään, joka haluaa antaa. Onko Outi siellä viittoa? Siellä on ainakin yksi käsi, joo. Oliko muita? Haluatko sä olla, rakas ystävä, niin rohkea, että tuu tänne eteen, se, joka nostit käden ylös. Me halutaan rukoilla seurakuntana sun puolesta. Oon rohkea, tuu tänne. Ei tuu. No, me rukoillaan sun puolesta siellä. Rukoillaan koko seurakunta näin. Jeesus, mä olen tehnyt syntiä ja tarvitsen pelastuksen. Mä uskon, että sinä olet Jumalan poika ja kuolit ristillä minun puolestani. Ja tässä hetkessä minä haluan antaa elämäni sinulle. Tule Jeesus minun sydämeeni asumaan.
tee minusta uusi luomus. Amen. Ja nyt, hyvä veli, sinä, joka nostit käteesi ylös, nyt sä tiedät, että Jeesuksen veri on vuotanut sun edestä. Ja sä voit lähteä tästä paikasta puhtaana. Ja sulla on yhteys Jumalaan. Sä voit rukoilla Jeesusta. Sä voit jutella Jeesukselle. Ja sitten liiton ehdot, kun mä sanoin, että liitossa on ehdot. Tässä armoliitossa on valtavat ehdot. Aloita lukea uutta testamenttiä. Ota vaikka Johanneksen evankeliumi. Jos sulla on raamattu, jos sulla ei ole raamattu, niin tuu kysymään. Niin me voidaan yrittää etsiä sulle raamattu. Hyvä. Eli luetaan sanaa ja voit jutella Jumalalle. Ja sitten jos et ole käynyt kasteella, meillä tulee uusi pastori tai vanhemmistolle voi tulla juttelemaan. Sä voit mennä kasteelle ja löydä itsellesi seurakunta. Ne on hyviä ensiaskeleita, kun lähdet seuraamaan Jeesusta. Sitten meillä voi olla asioita, joita me halutaan tänään antaa Jeesukselle. Pieniä tai isoja asioita. Me ollaan oltu ehkä kaukana Jeesuksesta. Omilla teillä. Me ei olla oltu sillä paikalla, johon Jumala on meidät kutsunut. Tänään voi olla se ilta, tai mä toivon, että tänään on se iltapäivä. Että sä voit niinku tehdä, uudistaa matkaliittoasi Jeesuksen kanssa. Ja voit tänään tässä illassa sanoa, että Jeesus, mä haluan nyt antaa kaiken taas sulle. Ne voi ollakin hyviäitäkin asioita, mitä sä oot ottanut reppuusi. Sun hyvät harrastukset. Jotain sellaista, mikä vie sua pois kauemmas Jumalasta. Jotkut ihmissuhteet, jotka vie liikaa aikaa pois sulta, Jumalan läsnäolosta. Ja mä pyydän, että jos Jari ja Andrea tulisi takaisin tähän näin, ja me aletaan ylistää vielä Jeesusta. Ja tutki sä sydäntäs. Mä en pyydä ketään eteen. Tämä on sun ja Jumalan välinen asia. Mutta jos sulla on sellainen olo, että sä oot ollut kaukana ja sä haluat tulla lähelle, tämän ylistyksen aikana, niin sano se siellä Jumalalle. Ja sano, että Jeesus, mä haluan sitä ja tätä ja tota, ja mä haluan antaa nämä asiat sulle, mä haluan antautua sinulle uudestaan. Ja mä haluan tehdä sitä, mitä sinä haluat mun tekevän. Jos sä haluat vapautusta, niin myös voidaan, täällä on rukouspalvelua, ihmiset voi tulla rukoille sun puolesta. Oliko sulla joku? No nyt, tulee Heikki. Heikillä on vielä tähän joku kaunis sana, joka koskettaa häntä tässä hetkessä. Rauhaa kaikille. Halleluja. Mä sain Jeesus vastasi mun rukoukseeni. Mä aloitan huomenna aamulla työt kuntouttavassa työtoiminnassa Saviolla. Ja mä huomaan, että Jeesus on vastannut mun rukoukseen. Aamen. Kiitos. Ylistetään nyt vähän ja sitten on rukouspalvelua.